Moi. Tässä on esitys Kaiken teoria, joka liittyy vastaavaan kirjaan. Olen Eki Laitilaisen kirjoittaja. Tämä on tehty mielenkiintoisella tavalla tekoälyn kanssa yhteistoiminnassa suurilta osin. Se on esimerkki sen alkulauseesta, että Kaiken teoria matka tieteen, historian ja tulevaisuuteen avaten ovia modernimpaan kuin tiedekulttuuriin. Sen arkkitehtuurin, holismin ja metafysiikan kautta näemme tieteen tekoälyn ja ajattelun symbioosin. Kirjamme yhdistää perustutkimuksen soveltavan tutkimuksen luoden vision kaikille ihmisille, tiede kaikkien parhaaksi. Ja todellakin niin suuri osa tästä tekstistä on tekoälyn tuottamaa antamieni ohjeiden mukaisesti. Tässä on systeeminen malli tästä kirjasta. Taustalla on kuva, jonka on ottanut Antti Lipponen. Suomi-satelliitti on tässä se, mistä se on otettu. Ja nämä 8 sivua kertovat koherentilla tavalla, mitä on käsitystieteestä. Tämä saattaa olla aika mullistava uusi asia. Kopernikaaninen kumous onkin käsitys siitä, että miten Kopernikus aikanaan sai kritiikkiä ajattelustaan, että maa ei olekaan avaruuden ja aurinkokunnan keskipiste. Se on tietynlainen symbolinen hahmo tälle näkemykselle, mitä mä tässä esitän. Teemana se, että tieteen pitäisi pystyä organisoitumaan samalla tavalla kuin Kopernikus organisoittaa maailmankuvan uudelleen. Hän aloitti sen, mutta meni 100 vuotta ennen kuin hänen ajatuksensa hyväksyttiin, ja sitä kautta tämä uusi kopernikaaninen kumous on tullut tämmöiseksi symboliseksi sanaksi. Ja tämmöiskin Immanuel Kant on kehittänyt, ja mä olen ottanut sen jatkokäyttöön tässä kirjassa. Tieteen tulisi organisoitua, ja miten se organisoitus, niin se lähtisi muodostamaan semmoisia käsitteitä, jotka sopii tämän päivän kulttuuriin, teknologiatasoon. Siinä on käsitteitä totuus, metateoria, tekoäly, informaatioteknologia, maailmanmalli ja tämmöinen käsite, että kaikki ovat systeemeitä. Sitä kautta saadaan käsitys siitä, että miten nämä 3 isoa laajaa erilaista aluetta saataisiin yhdistettyä, ehkä se symbioosi alkaisi syntymään. Tämmöinen lähtökohta 500 vuoden takaa. Palautetaan se nykyaikaan ja lähdetään tutkimaan, miten se tulevaisuudessa voisi meitä auttaa. Äärimmäisen kevyt kosketus tieteeseen on tämmöinen symbolinen käsitys, visio, meta-ajatus, kuinka tämä tiede tulisi toimimaan, eli meillä olisi lähellä tietynlainen tiedon keskipiste, jonka ympärillä me rakennettaisiin näitä teorioita, malleja ja systeemeitä mahdollisimman vaivattomalla tavalla vielä, että se olisi helppo oppia. Ja kuinka se oppiminen voisi tapahtua, niin tässä on siitä tietynlainen tulevaisuuden kuva tulevaisuuden tieteestä. Kaiken muunkin pitäisi organisoitua kuin tieteen, jotta se kokonaan hyvä kokonaistulos saataisiin. Se tarkoittaa silloin politiikkaa ja yhteiskuntaelämää, luontokäsityksiä ja näin edelleen. Maailmassa on paljon kriisejä, yhteiskunnassa on kriisejä. Ne johtuvat tämmöistä pelkistetystä ajattelutavasta. Tässä on maailmankuva. Kuva kuvasta, eli siinä on henkilö maapallon päällä ja hänellä on 4 mahdollista maailmankuvaa, minkä hän voi valita siellä. Reduktionismi on yksi tämmöinen negatiivinen näkökulma maailmasta. Mutta holistinen näkökulma, maailmankatsomus saadaan tämän kirjan ehdottamilla opeilla. Pystytään mallintamaan sitä, missä me olemme, esimerkiksi luontokäsitystä. Miten sitä voisi käyttää kiihdyttämään tietoa paremmaksi ja sitten kautta tämä todellisuus myöskin muuttuisi. Ja tekoäly on mukana tässä mallintamassa antamassa siihen lisää tietoa. Ja kirjassa ei puhuta tyhjästä, vaan siinä on todellista asiaa. Siinä esitellään tämmöisiä metataitoja, jotka sitten voisi mullistaa ihmisten käsitystä. Totuuskäsitys, tiedon arvostus, kunnian ja
ja lainomaisuus näin edelleen, tekoälydialogit on täällä erilaisena osana ja tämä metamallinnus. Eli näitä asioita siinä kirjassa esitellään. Ja kokonaisuutena tämmöinen käsitys, metatiede ja myöskin kybernetiikka, jotka kertovat, miten maailmaa voisi ohjata ja erilaisia ilmiöitä ja kriisiä voitaisiin selvittää. Ja nämä on siis perustaitoja, mihinkä pääsee sisälle tämän kirjan mukaan, mutta osa näistä on kyllä vaativia, että vaatii pitkän ajan opiskella. Systeemien teoria on keskipisteessä. Kun ajatellaan, että kaikki asiat ovat systeemisiä, niin sitä kautta saadaan tämmöinen korkeamman tason näkökulma siihen, mitä meidän pitäisi tehdä. Ja kun nämä opialat myöskin on systeemisiä, niillä on sama logiikka kuin tässä kuvassa pyörähti tässä tämä kaavio, niin niitä voi helposti oppia, kun oppii yhden opettelutavaa, esimerkiksi AI-dialogin logiikan ja kielioppimallit, niin sitten oppii sen avulla seuraavia paljon nopeammin. Ja että kumous tässä kirjassa on mielestäni se, että oppiminen kiihtyy tavallisella ihmisellä myöskin. Ei tarvita välttämättä tietokonettakaan, kun oppii entistä paremmin. Maailmankuvista tämä esitys on tehty, saanut taustansa 1990-luvulta Belgiasta, Hollannista, Ranskasta. Näissä kolmessa maassa on kehitetty tämmöistä yhteistä vallintamissysteemiä. Kuvaa, että mikä on kyberneetin käsitys maailmasta. Ja siinä on nämä 23 kohtaa tutkimuskysymyksiä, mikä on maailmankuva. Ja mä olen lisännyt sinne mukaan myöskin tekoälyä ja muutama muu kybernetiikan erityisesti. Eli täydensin sitä maailmankuvaa kysymystä joukkoa, jolloin tuli 25 tämmöistä opittavaa asiaa, tutkittavaa asiaa. Ja niitä kirjassa käydään läpi myöskin yhdessä luvussa aika perusteellisesti. Ja maailmahan on muuttunut 90-luvulta erittäin paljon. Se internet tuli ja kaikki muut, monia muita hyviä huoneasioita. Sitten tämä tekoälykeskustelu, tästä ei varmaankaan tutkimusta ole vielä kovin paljon tehty. Onkohan vielä käytäntöäkään tiedossa opetettu, miten sitä pitäisi tehdä. Niin tämä viisosainen tieteen arkkitehtuuri, ajattelutapa, mitä tieto on, tiede on, tutkimus on, niin se on sitten, liittyy tähän tekoälykeskusteluun hyvin voimakkaasti esimerkiksi ja luon käytäntöön. Esimerkiksi luontokatu, se on semmoinen asia, jonka jokainen tavallaan ymmärtää, jos maapallosta rupeaa häviämään mehiläiset ja tietyt arvokkaat kasvit ja eläimet, niin sinne voi tulla katastrofi. Sen takia tämä luontokatu on tärkeä keskusteluaihe ja mä oon käynyt sitä tämän tieteen arkkitehtuurin perusteella, eli soveltamaan. Mä määrittelin kirjaani tieteen perustan tämän arkkitehtuurin, että voisimmeko me yhdessä harjoitella tätä luontokadon estämiseen, kun olen ensin kuvannut tämän viisi tasoa. Tekoäly vastasi, että kuulostaa hienolta. Kerrotaan lisää näistä viidestä tasosta. Tässä on nyt visio, minkä me yhdessä olemme tehneet. Eli siinä on korkeamman tason arkkitehtuuri tieteestä. Tämä on korkein tason arkkitehtuuri ehkä koskaan. Mukaan lukien kaiken tiedekirjallisuuden. Semmoisen kuvan mä olen saanut aika mieleen. Ja nämä kolme asiaa täällä vasemmalla puolella on semmoisia, mitä hyvin harvoin tiedetään. Niitä ei liitetä tieteeseen, paitsi kosmologia on oma tutkimusalueensa. Universumin tutkimus, yleinen holismi on tätä ensimmäinen vasemmalla. Ja sitten seuraava on keksimiseen liittyvä tajunnan tietoisen tiedosta tiedostamattoman välisen pohdinnan näkökulma, metafysiikka. Ja tämä on huippukeksijöiden alue, että he osaavat tämän, mutta muut ihmiset ei välttämättä sitä osaa. Ja mallintaminen yleensä, että mallintamista voi soveltaa missä tahansa, samoin niin kuin tätä systeemikäsityksen muodostamista, mihinkä tahansa, riippuen siitä, paljonko tietoa on olemassa. Sitten tässä on perustutkimus, joka on tutkimuksen puutarha, joka on kaikille tutkijoille osittain tuttua ainakin, ja sitten oikealla puolella tämmöinen niin sanottu metaselitysten jana, joka tarkoittaa soveltavaa tutkimusta. Ja tämä
visuaalinen layout on todellakin tekoälyn DALL-komponentin tekemää, ja nämä selostukset on siellä toisella generatiivisella elimellä saatuja. Esimerkiksi metafysiikka rakentaa siltaa filosofian systeemitieteen tietoisen ja tiedostettavan välille ylittämään niiden välisiä aukkoja. Se on metafysiikan silta. Tämä on semmoista uutta tekniikkaa varmaan, mitä ei ole ehkä näin voimallisesti käytetty koskaan näin laajaan alueeseen, näin mä luulen. Ja tällä menetelmällä voi periaatteessa testauttaa ja kokeilla mitä tahansa, mitä tietää, mitä ei tiedä, mitä tekoälyt tietää ja näin edelleen. Ja näitä tietoja voi yhdistellä. Einsteinin mukaan ei voida ratkaista sellaisia ongelmia samalla tavalla, millä ne on luotu, vaan tarvitaan tämmöistä uudenlaista näkökulmaa. Jo uudenlaista näkökulmaa tulee juuri näistä. Esimerkiksi hyvä perustutkimuskin tarvitsee tietämystä näistä, mutta sitä ei välttämättä ole kunnolla dokumentoitu eikä koulutettu. Ja siinä olisi tämmöinen hyvä lupaava aukko. Avoin tiede tarkoittaa sitä, että kuka tahansa voi niin kuin osallistua tämmöiseen keskusteluun. Valitut henkilöt voivat myöskin kommentoida sitä, ehkä kaikkikin, ja sitten sitä ideaa voi kehittää, systeemi voi kehittää. Tämmöisen menetelmän, joka on siellä netissä valmiina semmoisen avulla, tai sitten muilla joukkoistamisen menetelmillä. Siinä on uuden tieteen arkkitehtuuri visuaalisesti. Ja jos sen muuttaa tämmöiseksi kybernettiseksi elimeksi, niin tässä on kybernetiikan Viable System Model-periaate. Ja siihen on laitettu nämä tasot, mitkä tuossa äsken kuvattiin. Eli nämä kolme ylintä liittyvät tämmöiseen keksinnölliseen puoleen. Ja sitten perustutkimus on tässä vaatimattomasti systeemi 3, se on systeemi 2. Eli se kommunikoi sitten tämän soveltavan tutkimuksen kanssa. Ja tässä on kuviteltu yhteiskunta, mitä halutaan kehittää ja muuttaa, että voidaan ymmärtää esimerkiksi tämä luontokatoa environment. Eli tuo tieteen arkkitehtuuri muuttui tämmöksi kestävän kehityksen arkkitehtuuriksi, jota voi myöskin opiskella. Ja siitä saa ajatuksellisen rungon, että miten tämä kokonaisuus toimii. Ja kun puhutaan luontokäsityksestä, jokainen tietää, mitä on luontokäsitys tietyllä tavalla, luonnon filosofia, niin se liittyy aika lailla semiotiikkaa, ja siihen on tämä semioottinen kolmio olemassa, sitä löytyy kirjallisuutta netistä. Ja mä olen sen sillä tavalla jakanut tähän kosmisen älyn näkökulmaan, että siinä on kolme tutkimusaluetta, teleologia, kosmologia ja aksiologia, jotka parhaiten liittyy siihen. Että saadaan käsitystä luonnosta, tai se ensimmäinen käsitys, jota sitten tarkennetaan. Ja tämä semiotiikan kolmiomenetelmä on mielenkiintoinen sikäli, että nämä tekoälyn kaikki kyselyt ovat tämmöisiä semioottisia kolmioita. Siellä on ensiksi joku esitystapa, se on se kysymys, se prompt, ja sitten siinä on se kohde, minkä tekoäly suorittaa. Tuossa M varustaa tässä sitä tekoälyä, että saadaan tulkinta, ja sen jälkeen tämä henkilö voi tehdä uuden kyselyn, ja uuden kyselyyn ja uuden kyselyyn saa aikaan tämmöisen päättymättömän tai riittävän pitkän ketjun, että se asia esimerkiksi luontokäsityksestä tulee selville. Sitten nyt on käyty jo kolme näistä kahdeksasta näkökulmasta. Se voi puhutaan enemmän teoriasta. Eli tietämyksen luomiseen on luotu teorioita, esimerkiksi tämä kuuluisa Nonaka-Takeuchi-malli. Kaikkia hyviä teorioita voi käyttää hyväksi systeemiottelun kanssa. Ja se on tietysti ilosanoma, että se ei sulje mitään pois ja se tukee kaikkea. Jos otetaan tämä universumi kokonaan kosmisen älyn näkökulma, niin tekoälyn mukaan korrespondenssi on se käsite, tieteen käsite, joka parhaiten liittyy tähän universumiin, universaaliin ajatteluun, eli yleiseen ajatteluun. Universaalilla ajattelulla kokonaisuus kuvan hahmottamisen taidolla tarkoittaa kykyä nähdä asiat laajemmassa kontekstissa ja huomioida monimutkaiset suhteet ja yhteydet juuri luontokatuun.
Tässä kerrotaan vielä enempi korrespondenssia universaaliajattelun välisestä yhteydestä. Eli tekoäly voi käyttää tieteen perusteiden opiskeluun, ja siitä saa suhteellisen hyvää tietoa ja nopeasti. Suosittelen. Ja näistä teoriasta enempi, niin tässä on Utrechtin yliopiston, myöskin USA on tämä sama ketju menossa, niin siellä tutkitaan maailmankuvia, ja tässä keskellä on se henkilö, joka muodostaa omaa maailmankuvaansa sen mukaan, miten minkälaisia käsityksiä saa vaihtamalla ympäristöönsä muiden ihmisten kanssa ja näin edelleen. Ja sitten tämä laajennettu puoli on sitten se maailmankuva, jossa tulee mukaan teollisuus, maatalous, pilvet, ilmasto ja näin edelleen. Tämä Worldview yhteisö kehittää transformaatisia oppimisvälineitä ja polkuja tutkimaan suuria kysymyksiä, joihin maailmankuvat antaa vastauksia. Ja tämä myöskin voi olla sellainen, joka liittyy tähän asiaan, eli mikä tämä ei, systeemiajattelu, kaiken teoria ei kilpaile todellakaan kenenkään kanssa, vaan se haluaa yhdistää kaiken parhaan tiedon yhteen, joka olisi erityisen hyvä yliopistolle ruveta kouluttamaan ihmisiä, opiskelijoita, että ne yhdistävät asioita, eivätkä sitten lokeroidu siihen omaan näkökulmaansa. Että voi sitten päästä toteuttamaan omaa näkemystään paremman maailman muodostamiseksi. Tämä on tämä Utrechtin yliopiston toimintatapa, ja kaikki liittyy kaikkeen universaalisessa ajattelussa, mikä tahansa teoria sopii siinä kohteeksi, olipa sitten hyvä tai huonompi. Niin jos on huonokin teoria, niin sitä voi myöskin tutkia. Näissä tietämyksen teorioista näitähän on todellakin paljon, ja niitä voi hyödyntää tässä. Tässä on esimerkiksi Japanin autoteollisuuteen kehitetty niin sanottu SECI-malli, joka tulee sanoista socialization, externalization, combination and internalization. Eli nämä neljä asiaa, neljä lohkoa kertovat siitä, mitä tämä henkilö yksilöllisesti, miten ajattelee, sosiaalistuu, saa tietoa siitä esimerkiksi työpaikastaan ja sitten voi keskustella sen perusteella muiden kanssa, dialogi. Ja BA tarkoittaa semmoista tietämyskäsitystä. Ja se vastaa systeemiajattelua ja se voi vastata myöskin tekoälyä. Tämä sama kuva voi liittyä tekoälyyn yhtä hyvin. Ja sitten muodostuu kollektiivinen käsitys esimerkiksi yrityksessä, mitä sen pitäisi tehdä ja millä tavalla. Ja sitä voi yhdistellä, jotta saadaan tämän kokonaisuuden ympäristön kanssa hyvä yhteistoiminta. Myöskin virtuaalinen käsitys tulee. Ja sitten loppujen lopuksi niin nämä kaikki asiat, niin kuin tämä henkilö sisäistää ne. Sitä tarkoittaa tämä internalisation. Eikä tästä ketjusta voi myöskin lukea sieltä internetistä. Näitä on muutamia vastaavanlaisia, mutta tämä on erityisen hyvää, paljon käytetty ja siitä on saanut paljon hyvää aikaa. Mullistanut Japanin autoteollisuuden ja maailman automarkkinat muutamia kymmeniä vuosia sitten. Ja tämä nyt esimerkkinä, että kun käyttää tekoälyä tai miettii, tutkii monimutkaisia isoja laajoja asioita, niin näitä voi käyttää hyväksi. Luontokäsitystä voi muodostaa esimerkiksi metsästä, hakee tietoa, tekee pikahakuja vaikka Googlella, sitten suunnittelee paremmin kysymyksiä ja alkaa muodostamaan näitä prompteja, eli kyselyn hakuparametreja, ja sitten tekee sen kyselyn, sitä kautta saa aikaan systeemisiä malleja. Eli nämä systeemiset mallit, näitä voi muuttaa systeemimuotoon. Varsinkin kun tämä outputti, tekoäly outputti, niin se yleensä sisältää hyviä tarpeja sille systeemimallille, minkälainen systeemi sieltä tulee. Ja ne voi saada talteen, joko muistiin tai monella tavalla talteen, ja sitten tämä ketju voi jatkua. Ja tämän promptien suunnitteluhan on omia tekniikoita, ja kaikki nämä tukevat systeemiajattelua, joka ainoa asia täällä.
esimerkiksi käsitys sitä, mitä on kaikkeus, monet kysyvät, että miksi olen kehittänyt kirjan kaiken teoria, niin mitä kaikkeus on ja kuinka monella tavalla sitä voi tutkia. Tämä on myöskin, että laajennetaan ja laajennetaan kaikella mahdollisella tavalla ymmärtämään kaikkea. Ja tämä tekoäly itse vastasi, että sitä voi tutkia, käsitellä luonnontieteessä, matematiikassa, filosofiassa ja näin edelleen, myöskin logiikassa monella eri tavalla. Jos nämä laittaa yhteen, minkälainen systeemin näkemys tästä tulee, niin filosofinen näkemys on tämmöinen avarin näkemys kaikkeudesta. Siinä pohditaan, mitä se kaikkeus yleensä voi olla. Luonnontieteessä oma käsitys. Täältä löytyy selostus, mitä se tarkoittaa. Ja matematiikka on semmoinen, joka tutkii ympäristöä sitä kautta kaikkia. Ja näin edelleen logiikka jäsentää tietoa. Biologiassa tulee uudistamista, eli kaikki biologian näkökulmat, maapallon elimet ja näin edelleen. No niin, eli kaikki on saatu nyt putkeen ja siitä on saatu vielä systeeminen malli, jossa on nämä symboliset näkemykset alfasta omegaan. Ja nyt voidaan tutkia metsistä kaikki asiat. Esimerkiksi Suomessa on paljon metsiä, lähestulkoon eniten, ja Hollannissa on hirveän vähän metsiä. Euroopassa on metsistä suutava pula, mitä Suomen pitäisi tehdä. Mitä Suomi voi tehdä, mitä sitä voidaan edellyttää. Tieteen keksinnöt myöskin voidaan tavallaan mallintaa. Eli vaikka mullistukset kautta aikojen voi olla mitä tahansa. Tässä on siitä saatu esimerkiksi A-sta G, eli noin, näille on annettu nimiä. Niin kaikki niihin mullistukseen liittyy tietynlaista metafysiikkaa, kekseliäisyyttä, kumouksellisuutta. Ja sitten ne omalla tavallaan on antanut mahdollisuuksia parantaa maailmaa. Ja kun on keksitty yksi asia, esimerkiksi digitalisaatio, niin se antaa tilaisuuksia uusille mullistuksille. Tässä oikealla puolella on tämmöinen kaiken teoria kuva vielä, joka lähtee alkuräjähdyksestä. Ja sitten täällä on nämä erilaiset sektorit, millä tavalla se maailma on tämän teorian mukaan lähtenyt kehittymään. Se on semmoinen tunnettu kaiken teoria kuva tämä tuossa, joka on laitettu siihen keskiöön, jota vaan lähtee tutkimaan. Ja tästä luontokäsityksestä ja ideasta, niin samalla tavalla kuin Kopernikus oivalsi tieteen kauneuden, nyt meillä on tukena tekoäly, maanlaajuiset tietolähteet. Mä olen tähän ylimpään tasoon laittanut mukaan nämä teleologia, kosmologia, aksiologia, jotka on tämmöiset päätieteen alat, tutkimuksen alat, keinot, joilla voidaan sitä universaalia lähteä kartoittamaan. Sitten tässä on nyt pohdittu sitä metatasoa. Sitä on tavallaan aliarvioitu, ei osattu käyttää. Siihen liittyy systeemisyys, filosofia. Niin semmoinen ajatusharjoitus, että kuka suosittelisi ja opettaisi kybernetiikkaa ja systeemioppia, jos niitä ei olisi koskaan syntynyt, jos kehitystä ei olisi tapahtunut. Semmoinen käänteinen polku. Metafysiikka rakentaa siltaa näiden näkökulmien tietoisen ja tiedostamattoman välille. Ja taas tämä tekoäly on auttanut meitä, että mikä näkökulma tässä on, joka parhaiten sopii, tieteen näkökulma, joka parhaiten sopii metafysiikkaan, niin sieltä tuli tämmöinen vastaus koherenssi. Koherenssi tarkoittaa sitä, että teorioiden, käsitteiden ja hypoteesien tulee olla loogisesti yhteensopivia toistensa kanssa. Esimerkiksi luontokäsitys, onko se semmoinen, että siellä ei ehdoteta yhtä, ehdoteta toista ja sitten tulee kriisi ja väittely. Metafysiikka ja filosofia on historiallisesti keskittynyt pohtimaan tämmöisiä isoja asioita. Samaten systeemiajattelu sopii tähän, koska siinä tutkitaan nimenomaan kokonaisvaltaista ymmärrystä. Ja muita tieteen kriteereitä tämän ChatGPT sen ehdottamana kuuluu tähän myöskin kriittisyys, avoimuus, epävarmuuden sietokyky ja empiirisyys. Mutta nämä on minusta tämmöisiä toisalaisia. Ne on tietysti erittäin tärkeitä, mutta koherenssi on semmoinen kriteeri, että koherenssi täyttyy, jos nämä asiat, teoriat on yhteensopivia. Saada hyvä käsitys luonnosta, miten sille pitäisi tehdä. Ja nyt sitten paljastuksia.
että mites ilma, jos Galilei ei olisikaan kiinnostunut kaukoputkesta aikanaan 1500-1600-luvulla, entäs tämä Immanuel Kant ei olisikaan keksinyt omaa filosofiaansa? Entäs jos Alan Turing ei olisikaan ollut englantilaisten liittoutuneiden apuhenkilönä siellä selvittämässä sukellusveneen salakoodeja? Entäs Tim Berners-Lee ei olisikaan ollut niin aktiivinen, että hän palasi sieltä tutkimuspaikastaan takaisin CERNiin niin uusine ideoiden, jolloin sitten saatiin tuloksena internet, www. Että näin voi jossitella, että jos nämä henkilöt ei olisi ollut niin aktiivisia ja taitavia omalla alueellaan, niin olisiko jäänyt moderni tiede syntymättä? Galileo Galilei varsinaisesti sai sen aiheen paremmin läpi. Ehkä ei olisi saatu luotua käsitteellisiä malleja, jonka ansiosta myös syntyi IT-ala. Ehkä Hitler olisi voittanut maailmansodan ja sitten meillä olisi käynyt kylmät. Tai myöskin internet olisi jäänyt syntymättä. Eikä näin se tiede kehittyy tämmöisten tietojen mullistusten ja hyvien tutkijoiden ansiosta. 1600-luvulla tapahtui jotakin, 1700-luvulla, 1900-luvulla tapahtuu vaikka kuinka paljon. Ja internet syntyy. Ja nyt ollaan täällä oikeassa reunassa. Siitä voidaan ennustaa tulevaisuutta. Jos me pystytään näkemään pitkälle menneisyyteen, niin sen avulla voidaan todennäköisesti ennustaa, että mitä tulossa on. Systeemistä kehitystä nämä on. Sopii hyvin tutkijoille käyttää systeemitekniikkaa. Pavlovin koirakokeet on tässä vasemmassa reunassa. Se kuuluu erittäin olennaisena systeemien teoriaan. Tässä on Paul Pangaro-niminen tutkija, tohtori, joka on erityistynyt keskustelun teoriaan, jonka uranuurtaja on Gordon Pask tässä keskellä. Ja täällä vasemmalla on sitten tämä Pangaron kaaviossa niin, kybernetiikan tämmöinen sosiaalistumisen kaavio. MIT on tämä kuuluisa amerikkalainen huippuyliopisto, yksi maailman parhaimmista, josta tämä on lähtenyt liikkeelle. Sitten on Rosenblum, Bertrand Russell, joka on saanut Nobel-palkinnon tosi rauhan tutkimuksesta, mutta kuitenkin. Ja täällä oikealla puolella on internet, äsken mainittu Tim Berners-Lee. Sitten siinä on tämmöinen suunnittelu, tiede, näkökulma ja suunnittelumallit. Ja Google on täällä alimpana. Se Googlen kaksi kaveria, jotka lähti tekemään väitöskirjaa Stanfordin yliopistossa, niin nämä on mainittu, että he ovat seurausta tästä ketjusta, jossa on mukana ollut nämä von Forster, Norbert Wiener ja näin edelleen. Ja siinä on tekoälyn neuroverkot myöskin, joka kuuluu myöskin kybernetiikkaan. Fredmund Malik on tämmöinen tutkija, kehittäjäprofessori Saksassa, joka on edistänyt. Ja hän on linjannut sitä, että kuinka tämän vuosisadan tutkimus tulisi viedä eteenpäin. Ilman kybernetiikkaa me ei olta saatu aikaan digitalisaatiota eikä teknologiaharppauksia. Ilman systeemiajattelua meillä ei olisi modernin johtamisen teoriaa, mutta tätä on aika vähän vielä pystytty kunnolla soveltamaan tätä niin sanottua modernia johtamista, koska tämä pelkistetty reduktionistinen ja valtakeskeinen ajattelu on vielä liikaa voimassa. Nyt jos tutkitaan luontoa ja metsiä, metsien kehittymistä, evoluutiota ja devoluutiota, kuinka ihminen kehittää metsiä, niin siitä saataisiin tämmöisiä malleja. Se on integraalteorian mukainen malli, jossa on tietty jaksotus. Ja tässä on tämä vähän niin kuin SESI-mallia muistuttava Ken Wilberin kaaviotekniikka. Keskellä on agenttien teoria, jota on kehittänyt metakybernetiikan muun muassa Fred Morris Jolles-niminen tutkija. Ja näiden kahden vaikutuksella päästäisiin organisoitumaan, eli
tässä olisi Suomelle joku organisaatiomalli, ehkä paljonkin erilaisia organisaatiomalleja, mitä Suomelle voi kehittää, esimerkiksi hyvinvointialueet. Ja jos siellä käytetään tämmöistä standardinomaista perusarkkitehtuuria, niin saadaan nämä järjestelmät keskustelemaan toistensa kanssa yhteen, esimerkiksi IT ja käytännön projektit. Sillä ei olisi mitään estettä muuta kuin sitä vaan pitäisi markkinoida, että tämmöisiä yhteisiä standardimaisia arkkitehtuuria lähdettäisiin käyttämään. Ja tähän alueeseen, jossa alla on nämä kuvat, niin siihen liittyy tosiaan filosofia, systeemitiede, kybernetiikka, niiden koko potentiaali. Ja se on metafysiikkaa. Ja tämän ChatGPT:n ehdotuksen mukaan tämä taso korostaa systeemisyyttä kompleksisuuden hallinnassa ja yhteisessä kehittymisessä. Saadaan selkeitä kuvioita, kaavioita ja johtamisen malleja. Sitten lähemmäs käytäntöä. Tässä on mallintaminen, joka on jo sen pohdiskelua, mikä on mahdollista, mikä ei ole mahdollista. Mallinnuksen tasanko. Tähän tasangolle voidaan viedä kaikkia ideoita ja niitä pohtia. Sieltä syntyy metateorioita, käsityksiä siitä, mitä mahdollisesti on tapahtumassa tai ei ole tapahtumassa, tai mitä aikaisemmin on tapahtunut. ChatGPT suosittaa mallinnusta tämmöisiin käyttöihin. Siinä on 6 eri näkökulmaa, hypoteesien testaus, ennustaminen, kokeellinen tutkimus, monen kompleksisten systeemien ymmärtäminen, tiedon integrointiteorioiden kehittäminen ja simulaatiot. Siitä puuttuu tämä IT-tekniikka, mutta sen tietysti luontevasti kuuluu mukaan myöskin. Nyt jos otetaan vaikka tämä koko tiede, tieteen uudistaminen, niin se voidaan määritellä tämmöisenä organisoituvan systeemin mallina, jossa on nämä tekstinä määritellyt kohdat, esimerkiksi tavoiteprosessi, mistä lähdetään liikkeelle kohti tätä palautusprosessia. Ja tämä hypoteesin testaus on luonteeltaan tavoiteprosessi, hypoteesi ja oletus jostakin. Sitten tämä kakkonen, se löytyy täältä kaaviosta, tuolta organisoitumisprosessi. Eli kokeellinen tutkimus on tavallaan täydentäjä, se on uusi tapa ajatella asioita kokonaan. Ja kompleksiset systeemit liittyy luontevasti ympäristösuhteeseen ja näin edelleen. Eli systeemiajattelu on tässä parhaimmillaan sitä, että otetaan esimerkiksi tekoälyn saama selostus, jos sijoitetaan tämmöiseen malliin, visuaaliseen malliin. Visuaalisia malleja voi olla muunkinlaisia, mutta tämä 8-kohtainen malli, joka voi olla myöskin sisäkkäinen, niin silloin on hyvin järkevä, luonteva keskustelutapa, ajattelun tapa kehittää mitä tahansa. Mutta tieteen nykytilanne ei ole näin joustava. Se ei pysty välttämättä käyttämään esimerkiksi tekoälyä suoraan hyväksi, niin kuin tuossa äsken. Niin tässä on kuvaus erään yliopiston yhteiskuntatieteiden tutkimusohjelmista. Eli siellä on tutkimussuuntauksia, on nämä kaikki pallukat, niitä on toistakymmentä. Tutkimusstrategioita on myöskin parisenkymmentä. Ongelma-asettelutapoja on monta. Ja sitten vielä analysointimenetelmiä on vaikka kuinka monta. Tämä on semmoista epästandardimaista tutkimusta, jossa poukkoillaan sinne tänne, yhdistellään erilaisia asioita ja saadaan ehkä graduja aikaa, mutta tämä ei ole systeemiajattelulle tyypillistä. Systeemiajattelu sen sijaan sijoittaa ongelman systeemit sinne keskipisteeseen. Ja suunnittelutiede optimoi sen tuloksen. Ja se on oma tieteenalansa tämä suunnittelutiede, joka on lähtenyt kehittymään 2000-luvun alussa suurin piirtein. Kuuluu aika suoraan tähän aiheeseen. Tämä sirpaloitumiskuvat, siinä on joku rakennus tavallaan näkynyt peilissä ja peili mennyt rikki. No, se kuvaa, että tiede on sirpaloitunut ja tämmöinen tapa, jos yhteiskuntaa käsitellään, tällä näistä tulee satoja tuhansia kombinaatioita esimerkiksi samasta asiasta. Niin näitä ei mitenkään saada yhdistettyä. Sen takia varmaan tämä yhteiskunta onkin meillä niin kompleksinen ja riitainen ja paljon huonoja asioita. Mutta meidän pitäisi saada yhdistettyä ja palautettua tämä kuva ehjäksi monella tavalla. Tämä tapa tässä, että lähdetään suunnittelussa, ensin tästä perinteisestä suunnittelusta, mutta sitten suunnittelutieteen näkökulmaa, kehittämään tämmöisiä monitieteisiä näkökulmia, yhteistyötapoja ja sitten se sääntöjä, kuinka voidaan esimerkiksi rekrytoida ihmisiä siihen joukkoon,
että voidaan muodostaa metatieteenaloja, joka sitten tarkoittaa tämmöistä uutta käsitystä sitä, miten näitä asioita pitäisi oppia myöskin. Että jos esimerkiksi peruskouluissa opetetaan tai ammattikorkeakoulussa opetetaan ja yliopistossa myöskin opetetaan asioita, niin on tämmöisiä konsepteja, joita voi syntyä systeemiajattelun keinoin. Ja tätäkin myöskin on tekoäly voi hyvin huomattavassa määrin helpottaa. Tämä on siis tämmöinen yksi ketju, josta sitten saadaan laajennuksia ja niitä voidaan levittää eteenpäin. On se. Ja tämä tukee tieteellistä ajattelua mitä suurimmassa määrin, koska siinä on tämmöinen tietyt selvät haasteet ja hypoteesit, joiden mukaan se asia lähtee kehittymään. Tämä on vastakohta tälle sirpaloituneelle tietekäsitykselle. Lähdetään ykkösestä liikkeelle kohti tiettyä valmista käsitystä. Ja ideana tässä on, että kaikki ovat systeemeitä. Kaikki tärkeät asiat voidaan lukea tuon kaavion mukaan. Ja siitä on tässä historia, kybernetiikan historia, joka sitten tuolta logiikasta ja matematiikasta lähtien on jakautunut eri alueisiin, niin on muuttunut tämmöksi systems design -muotoon. Se on mallintaminen, päätöksenteko ja ongelmanratkaisu. Tässä kuvassa on noin 100 kyberneetikkoa, jotka on aikanaan vaikuttanut siihen. Sieltä löytyy Wolfram ja Turing ja von Neumann ja sitten Braunfels-Fenner ja näin edelleen. Kuuluisia henkilöitä kaikki. No niin. Ja tekniikka, kuinka voidaan systeemiajattelua vielä käytäntöön. Tässä on näitä kaavioita siitä. Tässä on esimerkiksi tämmöinen spiraali, jossa lähdetään liikkeelle visuaalista suunnittelemaan, muodostamaan kokemuksia, reflektoimaan sitä ihmisten kanssa ja sitten voidaan analysoida. Ja tämän kuvan englanninkieliset tekstit on niitä tunnettuja tutkimustapoja, mitä systeemiajattelun tueksi on käytetty ja kehitetty. Ja tässä mennään nimenomaan ongelma edellä, että ongelmalle etsitään parhaat työkalut ja sitten sitä kautta saadaan parhaita ratkaisuja. Kaikki ne voidaan visualisoida. Sitten kun puhutaan luonnosta, metsistä, hyötykäytöstä, niin esimerkiksi teollisuus on semmoinen systeeminen näkökulma. Saman tarkoituksen, minkä Immanuel Kant muodosti käsitteelliseen analyysiajatteluun, niin saadaan tämmöinen näkökulma. Ja tähän mallintamiseen liittyy selvästi visualisointi, myös tämä perusteiden selvä selvittäminen, niin sanottu unifikaatio, sitten tämä tekoäly keskeisenä piirteinä ja palveluintegraatio, joka pyritään yhdistelemään kysyntää ja tarjontaa, tämmöistä dualisuutta. Olisi hyvin, että vastataan kysymykseen, miksi jotain tehdään, esimerkiksi tämä teollisuus, miksi se toimii, kuinka se toimii ja mitä se tekee. Tämä artikkeli on yksi parhaimmista tästä vähän vielä harvinaisista tutkimusalueista kuin suunnittelun metasysteemitutkimus. Ja tämä kuva on siitä. Siinä on henkilöt, jotka on tehnyt tämän systeemikäsityksen. Sitten vielä perustutkimus. Niin olisi selvitettävä, että mitkä on semmoisia perustutkimuksille aiheita, jotka saisi eniten hyötyä aikaan yhteiskunnassa. Meillä on tiede ja tekoäly. Ne on tapoja lähestyä vaikeita asioita, yhteiskuntaa ja luontoa. Mutta mitkä on ne kysymykset? Aikanaan renessanssin jälkeen 1700-luvulla niin valistus oli sen tyyppinen ajattelutapa, enlightenment, että se korosti järkeä, päättelyä, hyviä arvoja. Ja jos nyt elettäisiin valistuksen aikaa, niin meillä ei olisi poliittisia riitoja, vaan päästäisiin niistä sopuun. Että voidaanko palata siihen aiheeseen, siihen tasoon monen sadan vuoden takaa. Ja luontokato on yksi olennainen asia tässä. Ja on paljon muita asioita, jotka vaatisivat samanlaista holistista kokonaiskäsittelyä. Voiko historiasta oppia jotain? Tässä on fysiikan maailmanlainen konferenssi 1927, jossa Albert Einstein on tässä keskellä ja Marie Curie on sen
lähestulkoon hänen vieressään. Ja nämä on kaikki maailman kuuluisimpia fysiikkoja, jotka yhdessä saivat aikaan fysiikan loistavan nousun 1900-luvulla. Sitten vastaavasti, jos halutaan saada tasapaino aikaa esimerkiksi luontokäsitysten kanssa, mikä olisi paras oppi kouluihin ja yliopistoihin edistämään tasapainon saavuttamista kaikkialle eri sektoreihin. Tässä on kybernetiikan konferenssista esitys. Näitä on pidetty lähes 20 vuoden ajan, tämän vuodelta 1953. Ja täällä on sitten kuvassa löytyy näitä kuuluisia matemaatikkoja ja biologeja ja näin edelleen, yhteiskuntatieteilijöitä. He yhdessä määrittelevät se, että mikä on kestävä kehitys. Ja tänä päivänä ollaan siinä menossa, että meillä on näitä tekoälyvirtuaaseja ja niillä on hyvin ristikkäisiä ajatteluja ja ne keskittyvät niin kuin oman bisneksen edistämiseen. Juuri kukaan näistä ei ymmärrä tästä kokonaismaapallon tilasta paljonkaan, mutta osa heistä, esimerkiksi tämä OpenAI-näkökulma, on semmoinen valtavasti laajentuva, lähes utopistinen, ja Elon Musk täällä on kallistunut välillä tänne dystopian puolelle ja välillä utopian puolelle, ettei oikein tiedetä, mitä siinä tapahtuu. Mutta jos nämä tämmöisiä erilaisia isoja megayrityksiä, niin niille voi kasaantua liikaa valtaa, ja sitten se on erityisen huono asia. Ja tästä löytyy lehtijuttuja ja tietoa hyvinkin paljon näistä kriiseistä siis. No, yksi tapa analysoida näitä isoja asioita jakaosin on nämä tulevaisuuden tutkimuksen roolit, lainsäädäntö, politiikka, talous, yhteiskuntateknologia ja ympäristökäsitykset. Ehkä meidän pitäisi pystyä sovittamaan nämä kaikki sektorit yhteen, ja siinä se iso haaste on. Ja nyt jos perustutkimuksella voisi jotenkin kajata näihin isoihin asioihin, niin se olisi tietysti mahtavaa, mutta voi olla, että se on ylivoimaista. Eli aina ratkotaan vain yhden sektorin asioita ja tavallaan muille annetaan sitten vähempi painoarvoa. No, tutkimuksen puutarha oli tämä OpenAI:n ehdotus siitä, että mikä on perustutkimuksen visuaalinen ilme. Siinä on se puu, tiedon puu, ja sitten se kasvaa ympärissä. Paradigmat ja metodologiat muovaavat perustaa luonnon tuotettavan tutkimustiedon kehittämiseen. Ja mitä näkökulmia sen perustutkimukseen liittyy esimerkiksi luonto- ja ekosysteemin, metsäekosysteemin hoitamiseksi, niin siinä tarvitaan nämä perinteiset, ennen kaikkea soveltamaan paradigmaa, ja ontologia, epistemologia ja metodologia on tärkeimmät näkökulmat, joista on paljon vanhaa tietoa olemassa, joka sitten tässä on semmoinen lähtökohta kehittää sitä tarkempaa tietoa, josta päästään siis spesifisesti esimerkiksi talouden kriisien selvittelyyn tai yhteiskunnan ongelmien selvittelyyn. Sitten tulee todella ne omat tieteenalansa, joita voi mahdollisimman paljon hyödyntää. Kannattaa hyödyntää. Sitten vielä viimeisenä tässä on mukana maailmankuva. Maailmanselitysten jana oli myöskin tämä OpenAI:n ehdotus. Ja siihen liittyy tulevaisuuteen tähtäävä ennustaminen ja sitten takaisin paluu, eli voidaan taaksepäin päätellä, mitä on tapahtunut. Ja tämä kuva on Herakleitoksen sanonnasta, että kukaan ihminen ei voi astua samaan virtaan kahdesti, koska hän ei ole enää sen astuttuaan sama ihminen ja se virta ei ole se sama. Se on symboloi tätä maailman jatkuvaa muuttumista ja ihmisten muuttumista. Esimerkiksi 30 vuodessa tuli internet ja monet muut asiat, jotka on mullistanut maailman täydellisesti. Maailmanselitysten jana on tekoinen mukaan semmoinen evoluution merkkipaaluja yhdistävä asia. Kuvaa ajanhetkiä matkalla kohti tulevaisuutta, esimerkiksi 1900. Se Kopernikuksen aika 1500-luku, Galilein
nämä edelleen, mistä tässä oli jo puhetta. Sitten se kybernetiikkojen maailmankuva 1990-luvulla esimerkkejä. Kybernetiikot on aina pohtineet asioita niin kuin todella laajasti isolla pensseleillä. Esimerkiksi, että mistä johtuu epävarmuusperiaatteessa, mikä selittää kaauksen ja näin edelleen. Leo Apostelin johtama tutkimushanke 1990-luvulla todellakin niin selvitteli sitä maailmankuvaa. Ja se päätyi kysymään sitä lopuksi, että keitä me olemme, tämmöinen eksistentiaalinen kysymys, että mitä ihmiset ovat. Sitä voidaan edelleen kysyä. No, tämä uusi näkökulma, tieteen ajattelutapa, se pyrkisi käyttämään ihan uudenlaisia käsitteitä myöskin, tietynlainen uusi systeeminen kieli, jossa on nämä, esimerkiksi symboli on tärkeä asia, systeemi on tärkeä asia, meta-ajattelu on tärkeä, metamallinnus, kyberkäsitys yleensäkin, kyberavaruus, kybertekniikat ja paradigmat. Eli nyt kun tapahtuu paljon mullistuksia ja muutoksia, niin tarvitaan tämmöisiä apukäsitteitä. Joskus jopa rakennetaan yrityksiä, konseptia näiden apukäsitteiden varaan. Esimerkiksi Meta on Facebookista kehittynyt maailmanlaajuinen yritys. Keskittyy ihmisten väliseen kommunikaatioon omalla tavallaan. No, minä toivotan kaikki ihmiset systeemitieteen joukkoon, koska tämä on avoin eikä tässä tapahdu mitään väärää ongelmallista, mutta erityisen mielenkiintoisia keskusteluja voi päästä käymään, kun ajatellaan, mitä tiede tulevaisuudessa on, miten yhteiskunta tulevaisuudessa pitäisi toimia. Tässä on kirjoittamia kirjoja, että kaiken teoriakirja on vasemmalla, sitten on innovaatiokirja, tieteen ja teknologia, symbioosi, joka on myöskin tämmöinen uraauurtava kirja, ja sitten tämmöinen perinteisempi kirja, suunnittelutiede. No niin, kiitoksia mielenkiinnosta. Tämä on erityisen antoisa yksi varmaan parhaista tieteen tutkimuksen alueista lähteä tutkimaan näin isoa kuvaa kuin kaiken teoriaa. Moi!